Haista vittu! Haista vittu! Kuule, minä olisin soittanut siitä, että tulisitko sä mulle noita puita? Siinä on vähän vaavampajakkaa. Ostot kaljaa ja makkaroni, eiköhän sillä pärjää ja voi tehdä... Antero, mulla on uusi peli. Sä et oo Antero, haista vittu. Ei vittujen kevää! Hyvää päivää ja tervetuloa Deimon kaappaan. Niinhän se vaan rintarottingilla meni sitten sanopi vaan, että jos se olympialaasi keleppu, niin kaastaa sitä johonkin muualle keleppu. Onkohan se viinapiru sitten hypännyt siitä yli, ettei vaan sinnu ois tullut. Ai. Moro! Kuule, minä koitin soittaa joka taloon, vaikka ei kukaan vastaa perkele. No morjens! Sinähän tulit nopeaa! Tästä talo! Jäähän tähän näin jätä minun. Kiitoksia vaan! Kiitos ja näkemiin! Ridellin autokatsastus, hyvää huomenta. Ei tästä ole jumala poikasia eikä munia. Ei se voi näin mennä. Ei mikään katsastus pääty näin onnellisesti. Hei, onks tää nyt se Peräjärven kova jätkä olevinaan täällä? Osaaks tää mitään tehdä ja mitä tää tulee tän romunsa kanssa tänne riehumaan? Ei vittu, me nyt vittu jo. Haista paska! Ai jaha, täällä on vaan tämmöiset merkit näköjään tänään. Ei jumalauta oikeesti vittu. Koht kuule saatana sattuu ja sanoo ketään ja pahasti. No ei jaksa kattoo sun naamaas. Näytäpä vittu vielä kerran saatana sormeen, niin vittu saa viimeinen kerta sitten. Mene säkin kotiis. Tuppa tänne näyttää vittu sormeesta, niin vittu mä syötän sen sulle.
Painu vittuu, saatana.